Pitäisikö pyytää 2 minuuttia? Onhan toi pitkä pätkä. Niin. Puolisen minuutti. Parikymmentä sekkaa. Kymmenen. 5, 4, 3, 2, 1. Mennään. Ja suoraan. Ja loivasti menee. Lota olen sinne vaan kaasupohjassa vaan. Ja oikeeta. Ei tarvi pieni, sinne vaan. Sinne vaan, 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 sinne vaan. Ja vasenta päästä vasta. Ja loivasti menee, tosi loivasti. Lyhyt loiva oikee yli. Ja vasenta loivana lähtee. Ja nyt pyyjää vasen, vähän tiukempi. Sinne vaan jo. Anna mennä vaan, anna mennä vaan. Mennä vaan sitten oikeeta tästä. Ei, vasenta, vasenta. No, ja vähän tiukempi oikein. Hyvä. Ja loivana mene. Ja suoraan ja 90 vasen. Sähkölinjan mukaan. Kuuluisia viimeisiä sanoja. Suoraan meni tämä. Eetu. Eikä, ei tarvi pieniä. Sinne vaan. Loivana mene. Ja loiva on sekin. On loiva. Ei se usko. Ja 90 oikein. Mielellään ennen rataa. Tiukempi oikee tässä. Oikee vasen. Tosta. Ei oo paha. Ja vasen. Vähän kääntää. Sinne vaan jo. Ja loivasti oikeeta. Sinne vaan. Sinne vaan, sinne vaan, sinne vaan, sinne vaan, sinne vaan, sinne vaan. Ja loiva vasen. Menee, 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 menee. Ja sinne vaan jo. Ja siitä yli vaan, yli vaan, yli vaan. Oikee loiva ja suoraan menee, suoraan menee. Ja viestipiste on piirretty oikeelle, näköjään menee. Ja vasenta vähän kaksosasta tosta. Ja aukee. Oikeeta, ei voi pokkaa kovin paljon. Sinne vaan, anna mennä vaan jo. Ja oikeeta, ei se pitkälle käänny. Sinne vaan ja vasen perään. Sinne alas. Ja aukee jo. Ja oikee vähän loivana menee. Loivana menee. Ja suoraan yli. Ei jarrua ja kaasupohja. Ja tuolta nelivitonen oikee. Oho, aika paljon kääntyy. Ja oikeeta ja vasenta loivaa, sitten nyppy suoraan. Ja vasenta, ei oo paha, ei oo paha. Sinne vaan. Ja suoraan. Ja loivasti, loivasti menee. Ja lyhyt oikee ja takapiikki vasen. Hyppykällä.
asenta ylös. Aika terävä, mutta aukeaa jo. Ja oikeeta. Ja vasenta pyöree jo. Ja oikee aukeaa vissiin tonne ylös. Ja loivasti vasemmalle. Lyhyt oikee. Ja vasen ei näyttänyt, mutta vähän kääntä. Auki. Ja lyhyt oikee. Voi mennä. Sinne vaan. Ja vasenta kääntää yli. Sinne vaan. Sinne vaan, sinne vaan, sinne vaan. Vielä vaan. Ja huomio. Ahdas talon piha. Oikee, sitten terävä vasen ja oikee. Mä oon ajanut tän toisinpäin. Mä kans. Mitä sitten? Loivasti menee oikeeta. Vähän kiristää. Sinne vaan jo. Ja vasenta. Loiva on, loiva on, loiva on, loiva on, loiva on. Oikea laita yli vaan ja lyhyt vasen kaasupohjassa. Ja oikee menee mettän laidan mukaan tosta. Niinku aika loivasti. Ja mettän laidan mukaan toikin menee aika hyvin, sitten voit mennä kaasupohjassa, minä menisin sinne. Eli haisee, mutta on se tarletti varmaan. Se on meidän edellä menevä auto. Ellei sitten tuule kovaa takaa. Ja oikeeta vähän tiukempaa. Ja vasenta. Ei oo paha kuitenkaan. Ja oikeeta ja vasen alas sitten. Sinne vaan ja 90 oikee. Siitä. Ja vasenta. Loivasti menee ja suoraan yli kaasupohjassa. Ja oikeeta lähtee kyllä tosi loivasti. Sinne vaan. Ja vasenta. Ei oo paha, sinne vaan. Ja vasenta. Vähän kääntää enemmän, mutta ei paha. Sinne vaan käännät vaan kaasupohjassa. Ja suoraksi. Ja irti jarrusta sitten. Oho. Siitä yli vaan. Ja oikea laita yli. Ja tuolta mettän laidasta loiva vasen. Ja oikeeta tuolta. Vähän ei mene mihinkään. Jaa, loivasti menee. Ja terävä vasen, mutta ei paha. Ja yli vaan suoraan. Vasenta lähtee. Ei näytä pahalta. Vähän tiristää tässä. Aika paljon. Ja minä menisin vaan yli. Ja oikeeta. Eikö ole pyöreän näköinen? Paljon käännyt näköjään. Mä vaan sen. Pyöree on tämä auke. Ei käänny. Maali on kohtuu suoraan piirretty. Se on tiukka vasen sen jälkeen. Anna mennä vaan. Ei oo vielä tästä. Kiitos Joni. Kiitos. Paskaa kyytiä, mutta kiitos. Niin, mutta tulipahan mentyä.